päävalmentaja Teemu Pasanen, lämpimät onnittelut hopeamitalista. Jatketaan tuosta, mihin miesten haastattelussa vähän jäätiin. Minkälainen tavallaan historiallinen suoritus tämä on suomalaiselle mieshiihdolle ennen kaikkea? No 14 vuotta on viimeisestä mitallista ja kyllä tässä viime vuosina ollaan aika monta kertaa jahdattu ja aina on ollut niin kuin se mahdollisuus siihen mitalliin, mutta ollaan jääty niukasti ulos muutaman kerran neljän sijaan ja sitten ollaan niitä kuuden sijaan sijoja otettu siitä ja viiden sijaan sijoja ja nyt sitten vihdoin ja viimein se onnistui, niin kyllä tämä tietysti tuntuu aika hienolta. Miksi se tuli juuri tänään? Tänään kaikki neljä miestä onnistui ja täydellisesti ja kaikki hiihti todella hyvä hiihon, niin silloin se niin kuin on mahdollista ja tänään sitten aika lailla meni meidän käsikirjoituksen mukaan, niin kuin oltiin suunniteltu, että miten tämä pitää hiihtää, niin se onnistui. Näin sinut kuvissa tuolla ennen viimeistä vaihtoa, olit Niko Anttolan kanssa ja itselle tuli vähän sellainen olo, että no taputa sitä miestä vaikka vähän olkapäähän ja sano, että mene myös nauttimaan sinne, niin miten sinä pidit Niko Anttolan pään kasassa? No mies on niin rauhallinen, että ei siinä tarvii paljon apuja, että ei paljon hötkyily ennen kisaa, ei eilen palaverissa eikä tänään tuossa ennen kisaa, että näyttää, että tämä on niinku tuttua hommaa vaikka eka kertaa näissä kisoissa, että ei siinä nyt hirveästi muuta. Käytiin vähän taktiikkaa läpi, että miten tuossa tilanteessa pitää hiihtää tuota osuutta ja sitä käytiin läpi siinä. Ville Oksanen, olit seuraamassa tuota viestiä tuolta ladun varrelta ja jo sinun ajatuksia tuossa hieman kuultiinkin, niin minkälaista keskustelua tässä nyt miesten itsensä kanssa oikein käyty, tai sananvaihtoa ehkä paremminkin? Anteeksi, kenen kanssa? Miesten, tämän hopeajoukkueen. Viestin jälkeen. En ole hirveästi kerennyt muuta kuin Pertu ja Nikonkaan kerennyt. Ja ajatukset oli kaikilla aika samanlaisia. Koitettiin vain juhlia se hetki, ettei hirveästi muuta siinä kohtaa. Niin, tuolla Risto-Matti eilen oli vähän sellaisin miettein, että saattaa olla nuorisoketju viimeinen arvokisaviesti. No nythän kaikki miehet ovat toki puheensa jo peruneet. Hyvä niin. Miltä näyttää tulevaisuus? No hyvältä näyttää, että nyt juniori-ikäinen oli meillä ankkurina ja hyvin hoiti homma ja meillä on siellä muitakin nuoria kavereita, jotka on tähän viestijoukkueeseen mahdollisia ja sitten tosissaan kolme niin sanottua vähän kokeneempaa miestä tässä joukkueessa ja toivottavasti miehet vielä jatkaa niin kyllä meillä sillä tavalla miesten puolella ihan ok tilanne on nyt, että on sekä nuorta että kokenutta porukkaa ja siinä on useita semmoisia, jotka on mahdollisia tätä viestiäkin hiihtämään. Olet Risto-Matti Hakolan henkilökohtainen valmentaja ja tiedetään, että Risto-Matilla ei ole suinkaan ollut helppo kausi. Minkälainen paluu tämä oli Risto-Matilta? No tietysti osoitti, että pystyy hiihtämään tällä tasolla kilpaa ja tosissaan on ollut rikkonainen kausi, ettei ole paljon kisoja tullut, mutta pääsi Ranskassa yhden maailmankapin hiihtämään ja sillä tavalla ok taso. Ja nyt on talveaikaa kuitenkin harjoitukset kulkenut ihan hyvin ja sillä tavalla, että oli niin kuin tietoa siitä, että kuntotilanne on ihan hyvä, mutta on se tietysti aina vähän vaikeaa lähteä varmasti hiihtämään, kun ei hirveästi ole niitä startteja alla, mutta tänään onnistui hyvin. En ehtinyt äsken vielä miehiltä kysyä, että miten tätä aiotaan juhlistaa. Oletan, että he tulevat tähän haastatteluun takaisin uudelleen, mutta nyt, mitä ja miten, mitä te lupaatte ja miten tätä juhlistetaan? Kyllä nyt jotain pitää laittaa peliin. Kumpi aloittaa? No meikäläinen on ehkä vähän huono juhlima, että tässä ruvetaan keskittyä viikonlopun kisoihin, mutta kyllä me nyt jotain tuossa miesten kanssa keksitään. Oksasta vähän virnistyttää kuitenkin. Joo, ei paljasteta miten juhlitaan, mutta Pasasella ainakin vaihtuu ruokalista tänään, että sen verran on samoja ruokia joka päivä, että koitetaan siihen ainakin saada vähän muutosta. Mitä se tarkoittaa enemmän? Ei paljasteta. Hyvä, kiitos oikein paljon ja onnittelut vielä. Kiitos.